Korpela paikalla ja siinä mennään ottaa todella hyvästä paikkaa Koptolamäki. Ja nyt on todella vaarallisesti tulee Mohonen pitkälle vastaan. Loppuu se futsalin näppäräillä, kun Kadu pääsee sitten vasta hyökkäykseen ja sinne laittaa Jukka Kytälä pallo ylähiileen ja peli on 2-0. Saadaan sitten kaveri liikkumaan enemmän sieltä. Nyt ei saa ilmoittaa sinne, ettei saa pelata ja maali! Joonas Maretoja iskee. Maistunut tähän väliin ja nyt on hyvä luppi. Mitä täällä tapahtuu? Ai kauhea, mikä maali! Kyllä! Laittaa Joonas Maretoja. Meillä on peli! Mitä täällä tapahtuu? Mies Turun seutuvilta laittaa. Tätä paikkaa nyt on nopea tilanne ja voi. Ikävästi siitä pallo vaan kimpoilee paaliin ja Korpela sen sinne taitaa survoa sisään. Bobin rinnalla pallo alas, nyt on hyvän oloinen pivot peli ja pallo aukeaa siitä hienosti ja Korsunov. Oliko maalissa? Korsunov siinä aika upeasti kääntää pallon luukunnille ja Bobi painuikin hyvin. Peitetään, ettei saa jalkaa auki ja nyt Kumille ihanasti kimpoaa palloa ja Koppelo Mäki! Kyllä! Tuomas Koppelo Mäki! Kaventamme! Siellä lähtee yrittämään ja nyt tarvitaan sitten apua. Joo. Ja sinne laittaa Lintula palloa alamuureen. Okay. Vähän sekoittaa sitä pakkaa. Kyllä, just näin ja nyt aukes no, aika kivasti. Siinä pallo on maalissa! Mutta Liikunnan Riemu kiittää pelaajia ottelun erotuomarista ja ennen kaikkea teitä arvoisa.